Hei, haluatko sä ilmaisen 50 euroa? No joo, haluan. Mutta tässä on yksi ehto. Ja. Sun pitää käyttää tää 50 euroa Cityshopparin etuihin ja sulla on vaan 10 minuuttia aikaa. Onko tää selkeä homma sulle? Joo, on. Ok, tässä on sulle 50 euroa ja Cityshoppari ja aika alkaa nyt. Onks messissä tässä? Jack and Jones kertaostos 20. Ja sit mulla on tää Citysoppari. Voiko sen käyttää tähän? Voi käyttää, joo, sun pitäisi sieltä. Käytä etu. Mä katsoin, että Citysopparilla saa myös Jungle Juice Barista alennusta. Mennään seuraavaksi siihen. Moi! Onks noit Pink Panthereita valmiina? Se pieni käy. Jos siihen saatan Citysoppari alennuksen vielä. Joo, saa. Yes. Ok, aika rupee käymään vähin. Tässä on enää 3 minuuttia aikaa. Käydään nopea piknikissä. Sieltä saa -20 % mistä vaan tuotteesta Citysopparilla. Morjesta, tommonen juustopatonkin mukaan. Ja mulla oli toi Citysoppari. -20. Joo. Yes. Patonkin lähti messiin. Tässä rupeaa olla vähän kädet täynnä. Ja aika rupee loppuun, mennään backiin. Nyt lähti vika minuutti. Katsotaan kerkeekö tulla ajallaan vai jääkö tuotteet meille? Eis mä. Hei, sä just kerkesit tulee paikalle. Loistavaa. Mitäs sulla on täällä mukana? Jack and Jonesit, tarvii vähän lämmintä päähän. Jungle Juice Barista pikku smoothie, piknikis patonki. Hei, mahtavaa. Sä kerkesit 10 minuutissa ja nyt sä saat pitää kaikki tuotteet. Mahtavaa. Mitäs rahat? Mulla jäi vähän rahaa ylikin. Saanko pitää nekin? Sä saat pitää ne tällä kertaa. Yes.